Morjes, mä oon Niko Salo, salibändin pelaaja. Ja mä oon Matilde Herronen, pelaa futsalia. Me ollaan nyt täällä Keuruulla Elek-merkin ja Keuruun pallon kanssa viettämässä liikuntatapahtumaa ja ollaan vedetty hyviä rasteja lapsille ja nuorille ja tullut semmoista liikunnan riemua. Kyllä, mukavaa ollut ja paljon porukkaa täällä tänään pyörinyt. Ollut hauska päivä. Mites Matillan kesä on mennyt, eikö viettää aikaa Mäntässä? No Mäntässä tulee vietettyä aikaa totta kai ja kavereiden kanssa ja nyt vähän muuta kuin futsalia hetken aikaa ja sitten taas voi alkaa miettiä ensi kautta. Mites kesäsuunnitelmia sulla on? Joo, kiitos. Kiitos kysymästä. Joo, totta kai mä paljon haluaisin täällä Keuruulla kanssa viettää perheen kanssa aikaa. Että kesäkuu vielä reenaillaan tuolla Tampereella kovaa, että sitten heinäkuu on vapaampaa, niin tullaan sitten tänne Keuruulle viettää aikaa. Ja samalla myös reenaamaan, että on kovat tavoitteet ensi kaudelle ja kyllä me Matillan kanssa sovittiin, että nyt kun oltiin hopeat kaulassa Niin, molemmilla hopeat. tämän kauden jälkeen, niin sitten ensi kesänä tuodaan pokaali tänne Keuruulle Ja Mänttään. ja Mänttään. Hyvää kesää kaikille!